19 400 metrin aitojen toinen loppukilpailuerä menossa. Tuomas Lehkonen aloittaa upeasti, askel natsaa kuin pipo päähän, erittäin hyvin sopii Tuomaksen askel suolan takasuoralla. Sitten sieltä olisiko Juuso Kolari, joka on toisena tällä hetkellä. Tuomas Lehtonen tulee selvästi kärjessä tähän etusuoralle. 300 metriä noin 36 sekuntiin. Nyt tulee huima aika. Lehtonen. Jonni Blomqvist ja radan neljä. Pekka Sinkkonen nousee. Anton Kunnas neljäntenä. Ja